Mä yleensä en tykkää rajaa huulia, tietysti, jos mä oon... Mulla ei ole meikkivoidet, koska musta tuntuu, että se lähtee tietysti jossain vaiheessa leviin. Ja oisin voinut voittaa lotos, jos olisin palauttanut lapun. Juuri näin. No ei välttämättä. Siis mä en mene nyt sanomaan, että yritti hakea pisteet. Sehän voi olla, että se sanoo vaan, tää ei ollut mikään big deal, tiedättekö? Ei tää ollut mikään semmonen... Ei se mulla niinku... Kerroin vaan, mitä tapahtui teillekin. Joo, siis todellakin. Siis silloin vittu... Siis... Mua niinku naurattaa välillä, kun me puhutaan. Hän on siis arkkitehti. Tekee niinku duunikseen sitä, mutta se haluaisi olla niinku... se on tosi paljon keskittyy niinku ihmisen niinku terveyteen ja kaikkeen semmoisen. Sanoi, että se yrittää niinku vaihtaa sitä pikkuhiljaa, että se niinku enemmän tekee niinku arkkitehdin hommia ja sitten siinä sivussa noin niinku terveysjuttuja, mutta että se haluaisi vaihtaa niinku enemmän sen terveysjuttuun. Ja hän harjoittelee jotain vitun triathlonia varten. Se sanoi, että mennään joku päivä. Sanoi, onko sun juoksukengät mukaan? Mä sanoin, että mulla on 3 kengät mukaan, mutta yhdetkään niistä ei ole juoksukengät. Sitten se oli silleen, että no hän voi juosta, niin mä voin pyöräillä sen pyörällä. Mä sanoin, että se käy. Mä sanoin, että otin mä treenivaatteet mukaan, mä ajattelin, että me treenataan tai jotain. Niin Joo, sillä on hammasharjana semmonen bambuharja. Ja... Hän on mua 2 vuotta nuorempi, eli 99. Kuulostaa tosi vakuuttavalta. Millä tavalla? Haluaa siirtyä arkkitehtihommista terveyteen. Mutta jos se tekee jo kumpaakin. Mutta se sanoi, että se arkkitehtihomma ei vaan että se on niin paljon istut koneella tekemässä, että se ei ole hänen unelma. No siis mä selitin ton nopeasti nyt, vaan mä voin sanoa, että me ollaan vittu saatana monta tuntia juteltu sen kanssa kaikista asioista. Toi oli vaan mun nopeasti selitetty. Ei, mutta se sanoi, että se haluaisi olla niinku health coach. Ja se tekee niitä hommia, mutta tai se sanoi, että se haluaisi olla enemmän niinku sen parissa kuin arkkitehti. Että se on tehnyt arkkitehdin hommia jonkun aikaa ja se sanoi, että se on just sitä koneella istumista. Se sanoi, että se herää joka ilta, se menee 10 nukkumaan ja herää 6 ja sitten on 7 duunissa. Ja mä oon silleen, että vittu, mä oon kyllä niinku... Mä sanoin sille eilen, että mä en sit oo heräämässä 6. Sitten se oli vaan silleen, että joo, ei tarvii. Sitten mä vaan heräsin siihen, kun se oli 8 aikaa aamulla silleen. Mä lähden nyt hoitaa sitä autoa, että haluatko lähteä mukaan vai että se nukkuu vaan silleen, jää nukkumaan. Okei, sit mä herään siihen, kun se tulee takas. On hyvinvointivalmentaja, kyllä. Ja sit kun toikin sanoi, että se haluaisi niinku, että ostaa talon Espanjasta tai Italiasta, että sit se voisi olla Saksassa osan vuodesta ja sitten silloin olisi talo jossain toisessa maassa. Sitten se oli hyvä, kun mä tulin. Niin Joo, on. Se sanoi, että silloin vielä, sanoiko se 2 viikkoa kesälomaa niin jäljellä. Että se on käyttänyt jo osan. Ja sitten esimerkiksi nyt syö duunista pois, koska mä oon täällä tämän päivän ja sitten maanantain ja tiistain.
Onks nyt hyvä? Mennään. Ja siis ei oo varmaan mitään ihmeellisiä paloja, mutta siis mulle tärkeet mun mummot ja kaverit ja kaikki on ostanut näihin paloihin. Niin niissä on mulle enemmän tunnearvoa kuin mitään muuta. Mä en enää täytä niitä, kun ei niin kiinnosta tää hopeavärinä. Mä kerään nyt Pandoraa, mutta mä haluan silti pitää noita, koska ne on mulle tärkeitä. Kyllä, ja eilen itse asiassa keskusteltiin just tästä, naureskelin sitä, että hauskaa, että se halus mut tänne, vaikka mä oon tämmönen bilettäjä ja näin, niin sitten sen kaveritkin oli vaan silleen, että no vittu sen koko kaveriporukka on pelkkää bilettäjää ja hän on itekin ollut pari vuotta sitten pelkkä bilettäjää ja he on bilettänyt ihan helvetisti. Et sit se oli vaan jossain vaiheessa lopetti kaiken ja näin, mut silti se pyörii sen porukan kanssa joka paikassa ja tälleen sen kaverit oli se on niin tottunut siihen, että ja se sanoi itekin, että mitä se hyödyttäisi, kun mä sanoin silleen, että jengi ihmettelee sitä, että miten sä haluaisit, että mä tuun tänne, kun me ollaan aika eri maata. Niin se oli vaan silleen, että eihän niinku kiinnosta tommonen, että hänelle tärkeämpää on se, että niinku millainen mä oon ihmisenä ja sitten, että miten meillä niinku, millainen meidän niinku connection on. Ja se sanoi, että niinku, mitä hän hyötyisi siitä, että se alkaisi mulle jotain saarnaa pitää siitä, että jostain juomisesta. Oon itekin tykännyt bilettää. Vitusti tätä. Joo, no tässä ei nyt kukaan ole menossa naimisiin. Et totta kai niinku mä en tajua, miksi jengi on niin tosissaan silleen, että mä oon tullut tänne nyt viikonloppulomalle. Sitten kaikki on ihan silleen, että miten mietis sit. En mä mieti noin pitkälle. En mä niinku siis, mä veikkaan, että jos mä alkaisin seurustelemaan tämmöisen ihmisen kanssa, niin rauhoittuisin aika paljon itekin. Eihän se niinku, mut mä en edes, vaikka mä oon ollut semmoisten bilettäjien kanssa yhdessä, niin mä rauhoitun tosi paljon. Sit kun mulla on kumppani ja mä teen sen kumppanin kanssa asioita. Et se ei oo aina vaan sitä, nyt mä oon sinkku, aina mä menen sinkkukavereitten kanssa vittu bilettämään johonkin tai jotain tämmöstä. Se on vähän eri. Miltäs tää mun meikki nyt niinku näyttää? Onks tää nyt hyvä? Mutta aika silleen, ei tarvii edes paljon meikkiä. Siis mä laitoin vittu aurinkopuuteria, poskipunaa, highlighteria ja sitten ne huulet. Niin näyttää heti jotenkin niinku vittu ihan eri ihmiseltä. Niin just toi. Heti pitäisi olla jossain parisuhteessa tai mennä naimisiin. Ja mä en niinku ymmärrä, että jengi on silleen, ettehän te voi, mitäs sitten jos silleen, mitä hengittäkää. Joo, mä voin sanoa, että nää varmaan vetää kyllä kaikki vitu huumeita ja kaikkea, koska kaikki tarinatkin mitä toi kertoo. Niin on vähän isompi bilekulttuuri täällä. Ei, mutta mä en puhu nyt vaan tästä keskustelusta, vaan ihan siis ylipäätänsä kaikesta. Kaikista noista keskusteluista, mitä tässä on ollut. Laitetaan vähän glitteriä. On jo ajatus, että haluan pysyä sinkkuna. Mulla on sen verran jotenkin kaikkea, tiedättekö te, suunnitelmia tälleen. Mua vähän pelottaisi se, että jos mä alkaisin seurustelemaan, että meneekö mulla sit niin sanotusti suunnitelmat uusiksi.
Koska sit mä oikeesti rauhoitun aika paljon, kun mä alan seurustelemaan. Ja se on tapahtuu joka kerta. Et kyllä mä haluaisin sit, jos mä alan seurustelemaan, niin kyllä sen pitäisi olla semmonen aika silleen menevä. Ei tarvi niinku tarkoita ryyppäävisen menevä, mutta semmonen, että sit matkusteltais ja tehtäis yhdessä paljon kaikkea, koska mä en halua junnaa paikallaan enää. Uskallanko mä laittaa tähän mun rintaan? Menee varmaan toi paita. Meniks mun paita nyt tuohon? Tietenkin. Sitten mä laitan jalkoihin tätä. Sori, nyt mulla meni aika paljon ohi. Nyt mulla meni paljon kommentteja ohi. Mun pitää vähän säästää tätä glitteriä. Sitten mennään sen festareille, niin mä haluan. Mut tää on tämmöstä tää on niinku tämmöstä öljyä, missä on ihan tämmöstä pientä kultaista hileet, niin vittu tätä kun laittaa, tiettekö te sääriinkin. Näyttää niin kivalta. Toi äijä kysyi multa eilen, että me puhuttiin jotain tatuoinneista. Se oli se arvo monta tatuointia mulla, mä olin silleen vittu, en mä tiedä, kun silloin tiettekö sen pikku tatuointia ihan sikana. Mitä sanoo, 63 tatuointia. Pari. Se oikein kun pamahtaa kohdalle, niin sen kyllä tietää, kaikki menee vähän niinku itsestä, ei tarvi vääntää. Just toi, tossa on ihan täysin oikeas. Ja toi on just se, mitä mä ajattelen, että vaikka mä sanon niin kuin nytkin, että joo, et en mä halua seurustella ja en aio seurustella ja näin, niin käytännössä mä tiedän sen, että sit kun se oikea tosiaan tulee kohdalle, niin siinä ei paljon oo enää sit se, että no oisin halunnut olla sinkku, vaan sit sä vaan niinku, sit sä kyllä haluut alkaa seurustella. Niin, se on sit niinku menoa. Mut kyllä mä sanon, että sen verran paljon tässä kun on tavannut ihmisiä ja nyt varsinkin kun mun elämä on niin ihanaa kun mä oon yksin, mä saan tehdä mitä mä haluun ja just tälleen mä voin reissata ihmisten luo. Eihän mä vois tulla kenenkään äijän luokin Saksaa vittu, jos mulla olisi joku kumppani jossain. Niin silleen, kyllä se vaatii aika paljon siltä toiselta ihmiseltä. Et se on sit oikeesti semmonen ihminen, että mä oon valmis niin sanotusti luopua tästä kaikesta, mitä mulla tällä hetkellä on. Onks ne ihan tossa mömmössä? Haluaisitko sä tulla, kun ei ole Saksa, jos sulla on kumppani jossain? En todellakaan. En todellakaan. Mä voin sanoa, että siinä kohtaa suhteessa on jotain todella pisin vittu, jos joku haluaa mennä. Ei taida olla kovin hyvä suhde siinä kohtaa semmonen. No, mitä sä tarkoitat tuolla oppa suhteessa 10 vuotta? Mä en aio olla suhteessa, missä mä en oo onnellinen, niin 10 vuotta.
Niin, no mun on paha vastaa tohon, koska mä en oo koskaan ollut 10 vuoden suhteessa. Niin, mä en osaa sulle vastaa tohon. Mä oon vähän semmonen, että mä lähden menee siitä suhteesta, jos mä alan haluamaan jotain muita. Sit mä lähden menee siitä. Silleen mä oon yleensä tehnyt. Sitten pistetään suhde poikki, jos alkaa muita miehiä tekee mieli. Hei, mun Broidin biisi on tullut tänään. Kuunnellaanpa se. Tänään on tullut heidän uusi biisi pitkän tauon jälkeen. Kun sä liikut, sä puhut omaa kieltä sun vartalois. Mä ymmärrän kaiken, en tarvi kehon kielellä sanastois. Valo teillä sun iholla muistuttaa kuun valoa. Ja mun silmissä sä oot ainoa, kuka täällä on. Sä otat must tiukasti kiinni. Mun Broidi laulaa. Niin et ympärillä muut kadehtii. Sä peität sormel mun suun ja kerrot mitä seuraavaksi tapahtuu. Viet mut sinne mistä ei oo pelkkää fantasiaa. Missä saadaan toisistamme hyvää energiaa. Sit sä saat mut haukkomaan henkeen ja mä teen mitä kapteeni käskee. Muille tää on pelkkää elokuvaa. Kriittinen, mikä tossi ei saa jää viimeiseksi. Meillä on kasvaa fiilikset, jos se tuntuu hyvältä, ota kiinni sen. Ne oli pitkään tauolla. Ne ei oo tehnyt varmaan vuoteen ja julkaissut mitään. Nyt ne on tehnyt koko albumin valmiiksi. Tää on nyt ensimmäinen niiden tauon jälkeen. Ne vähän vaihto tyyliä. Sanoin, että ne haki semmoista 2000-luvun poikabändi tyyppistä. Koodi. Teena. Nää on paljon parempia nää biisit, mitä ne aikaisemmin. Nyt Pete tulee. Se vaan kattoo vai nauru. Miltä mä näytän? Mulla on sortsit täällä alla, ei mitään hätää. Aika hyvä. Aika hyvä. Mä ajattelin, että mä tunnistin ehkä auton, mikä tuohon on jo. Ei voi näkyä pöllöä silmää, kun siellä on noi sortsit alla. En tiedä ketään. En tiedä ketään. Valitettavasti.